No niin, ja nyt meillä on tässä haastattelussa Ilveksen Veikkausliigan joukkueen valmentaja Jarkko Viss. Ennen kuin mennään tähän tämän päivän peliin ja muihin näihin, niin pakko pikkusen katsoa tulevaisuuteen. Eli Veikkausliigassa 3 ottelua jäljellä ja tilanne on aika kutkuttava, vai miten? No onhan se, että edelleen on mahdollisuudet sinne mitaleille saakka. Ja jos se just poikien kanssa treenattiin ja otettiin aika kevyt, sellainen terävä sähkä ja ollaan positiivisen mieli ja rennoin mieli ja meillä on pelkästään voitettavaa siinä, että sieltä saadaan hyvä tapahtuma, että pistetään itsemme likoon ja katsotaan sitten kuinka pitkälle se riittää. Niin, hyvin on ainakin tähän mennessä riittänyt. No joo, totta kai sitä voi aina jossitella kauden jälkeen, että sieltä olisi pitänyt saada piste ja sieltä 3, mutta eiköhän ne meidän pitkä juoksusta saa, että ihan tyytyväisiä voidaan olla tähän asti. Kyllä, kyllä. Ja mennään nyt sitten tämän päivän tilanteeseen, eli Ilveksen nuori kakkosjoukkue nousee kakkosarjaan tuossa jalkapallossa. Mikä merkitys sillä on liigajoukkueelle? No, ainakin henkilökohtaisesti helpottaa tosi paljon mun työtä, että joka maanantai pitää ne laskea, montako pelaajaa käytössä ja kuka lähti Jyväskylän pelaa ykköstä ja kuka Hämeenlinnaan pelaa kakkosta. Ja nyt meillä on lähes kaikille automaatio, että jos ei meillä tule minuutteja, niin me voidaan hyödyntää kakkosdivisiona pelejä IPA kakkosen kautta. Sitten se on toinen asia, että riittääkö kakkosen pelit kaikille meille kehittyville pelaajille. Mutta varmasti seuraa yhteisön kannalta ja noiden pelaajien kannalta on hyvä, että meillä on joukkue kakkosessa, että onhan paljon pelaajia vuosien saatossa siirtynyt muihin alueen ykköstivari, kakkostivari tai kolmosen jengeihin. Et nyt on ainakin luontainen jatkumo, mikäli molemmat osapuolet haluaa siihen mennä. Sitten se on myöskin tärkeää muistaa, että vaikka me on otettu iso osa noita pelaajia meille ja tuossa pelannutkin aika paljon tänä vuonna aikaisempina vuosina, niin pelaajien urapolut on erilaisia. Joku voi tulla 20-vuotiaana mukaan liigajengiin yli 20-vuotiaana ja sitä kautta nostaa vielä hyväksi Veikkausliigan pelaajaksi. Itse on ollut saman urapolun kulkija, eli kaikki kehittyy vähän eri aikaa. Et osa voi olla 16-vuotiaana valmis meidän kanssa ja osa voi olla sitten vasta myöhemmällä jäljellä, eli se antaa siihen mahdollisuuksia. Sun joukkueessa on todella tälläkin kaudella vieraillut paljon nuoria pelaajia ja ainakin tuolta kouluttajakopista on havainnut sen, että pojat on vastannut kyllä hyvin huutoon. No on ne vastannut hyvin huutoa ja tehnyt juuri sen, mitä heiltä odotetaan. Ja sitä mä hain noissa pelaajissa, niillä on joku erityisosaaminen. Että onko se hyvä vasen jalka vai hyvä kontaktipelaaja vai hyvät juoksunopeudet. Ja ne on aina semmoisia myöskin mielipiteitä herättäviä kysymyksiä, että miksi toi nostetaan edustukseen ja miksi toi. Ja jos jollain jotain kysytään, niin saa tulla nykäisen hiasta. Mä mielelläni perustellaan aina, miksi joku on tullut ja mikä ei. Mutta sitten kun ne tulee meille, niin niille pitää antaa aikaa. Aikaa ja kärsivällisyyttä ja harmaata hiuksia, niin sitten me voidaan saada niistä hyviä pelaajia. Joo, ei tämä varmaan mitään huutokauppaa ole, että sulla on siinä päävastuu. Mitäs yhteistyö näiden nuorten valmentajien kanssa on pelannut? No tänä vuonna on ollut erinomaista, eli ollut avoin keskusteluyhteys ja kyllähän se helpottaa, että meillä on kaupissa meidän tukikohta, niin kakkosjoukkue on siinä lähellä takana kopissa ja tulee semmoisia niin kuin pakonomaisia kohtaamisia ja sitten on helppo pureutua niihin asioihin ja eikä tarvitse olla mikään virallinen kokous, vaan heitetään mielipide sinne, mielipide tänne ja sitten se muihin. Ja sitä mä niin kuin monen kertaan toitottanut, että me tarvittaisiin se Tammela, mihin me saataisiin muutettua koko meidän seura. Ja kohtaamisia tulisi enemmän ja useampien seurahenkilöiden ja eri ikäluokkien valmentajien kanssa. Et se vaikeuttaa, että me ollaan niin hajallaan, että me päästään oikeasti tutuksi toistemme kanssa ja vähän jännitetään, että mitähän tuo ajatteli, jos mä en vedä sitä hiasta. Niitä tulisi paljon enemmän. Jos ajatellaan sitten tätä nuorten esimarssia kokonaisuutena, niin myöskin 18-vuotiaat pojat ovat hienosti pärjänneet, eli hopeamitali heillekin. Joo, että B-junnojen sarja on tosi tärkeä, että se on mun mielestä se tärkeä junnosarja tällä hetkellä, ja sieltä on paljon hyviä pelaajia tulossa, ja nyt kun saadaan vielä toi tosiaan IPA 2-2 ASM, niin varmasti jokaiselle pelaajalle löytyy se oikein tasoinen sarja ensi seuraaviksi vuosiksi. Mutta se ei tule helppoa pitää kakkosen paikkaa, että vastus kovenee ja ne 30-vuotiaat vastustajat muissa jengeissä voi olla vähän paremmassa kunnossa kuin kolmosessa, että ei se mitään helppoa tule. Ei varmasti ole, mutta eväät ovat erinomaiset. Jarkko, tähän loppuun vielä ei muuta kuin tsemppiä niihin viimeiseen 3 kovaan taisteluun ja mitali sitten Tampereen. Kiitos, koitetaan rimpulla. Näin teemme. Kiitoksia. Otetaan sitten Hevonkorven Toni tänne heti perään vielä tuolta haastatteluun. Eli Toni entisenä pelurina ja kovana juniorimiehenä myöskin muistan, niin tänne tervetuloa. Morjes. Pikkusen palataan Toni kauas historiaan, eli sinne 2000-luvulle. Muistan, kun
Rovaniemellä muun muassa selostin Tamun peliä, niin sä sanoit pelin jälkeen, kun ammuit 40 pallon ylänurkkaan, että teet vaan kauniita maaleja. Ehkä tässä vähän värikynäisiä 40 ollut, mutta joo, oli kiva alku liigauralla. No niin, liigaura on nyt takana ja toisenlainen ura jalkapallon parissa on sitten menossa. Minkälaisiin ajatuksiin olet tätä uutta työtä siksi silmäillyt? No kivahan, tämä on nyt kohta 11 vuotta Ilveksessä töissä takana ja joka vuosi tuntuu, että uusia haasteita ja kehitys tapahtuu, niin mahtava hommahan tämä. Ja siellä sun kumilapses pelaa erinomaisesti, eli tämä kakkosjoukkue. No joo, monta vuottahan pojat on hienosti pelannut ja nyt tulee palkinto siitä. Ja hieno nähdä ensi vuonna kakkosessa, kun porukka pärjää. Ja ainakin mulla on kova luotto, että tällä jenginä pärjätään siellä. Mistä tämä idea sulta syntyi? No, idea tuli aikoinaan siitä, että ajateltiin, että kakkosjoukkue olisi kiva olla ja sitten meillä vanhoilla pelaajilla ei ollut mitään tekemistä, niin perustettiin Ilves 2 kutostivariin ja siitä se lähti ja siellä on vuosien saatossa ollut lukuisia entisiä AMA-joukkojen pelaajiakin ja Suomen mestareita ja nyt ne pelaajat, jotka siinä pitäisi oikeasti pelata, että nämä meidän nuoret lupaukset, jotka näyttää tuolla kentällä, mitä ne osaa. Jarkko Vistuassa äsken oli myöskin samaa mieltä, eli on hienoa, että nuoria miehiä on paljon tyyppiä. Joo, on. Mahtava homma ja mun mielestä tämä kehitys on ollut pojilla tosi huimaa, että tämänkin vuoden aikana katsoa tätä pelaamista, niin tuntuu, että kierros kierroksella menee parempaan suuntaan ja mahtava nähdä sen vuoden haaste, miten pojat siihen vastaan. Missä näet Toni suurimman syyn, että nyt vähän lähes joka rintamalla ollaan näin vahvasti menossa? No, syitä on varmaan paljon, mutta kyllä suurin syy on se, että aikoinaan käärittiin hihat ja ruvettiin tekemään hommia koko organisaation tasolla ja sitten meillä on sitoutuneita ihmisiä paljon seurassa, jotka tekee seuraajien töitä. Ja varmasti myöskin valmentajakoulutus on hyvissä omissa tällä hetkellä. No kyllä se on niin tärkein tekijä pelaajakehityksessä. On hyvät valmentajat ja motivoituneet pelaajat, niin siitä tulee hyvä lopputulos. Katsotaan sitten vielä tähän Toni loppuun liigan tilannetta. Eli erittäin mielenkiintoinen. Rops hävisi siinä viime kierroksella, on Visku etäisyllä sekin. Ja Honka siinä sitten taistelee KuPSia. Te huomenna on Kuopiossa tiukka matsi. Joo, kyllä aika tiukka matsi tulossa ja niin kuin Jallu sanoi, niin me päästään sen aika rennoin mielin pelaan, että me ollaan haastajan asemassa siinä pelissä, vaikka KuPSi meille yleensä hyvä vastustaja onkin, niin lähdetään rennosti pelaa ja toivottavasti otetaan 3 pinnaa ja sitten on kivat 2 viimeistä peliä. Niin, Lahti sitten tulee tänne, jonka syyskausi on mennyt aika lailla alakanttiin. Joo, siellä on mennyt alakanttiin ja nythän tuli valmentajan vaihdos, mikä tietysti voi piristää kummastikin, että ei missään nimessä ole aliarvoida Lahteekas siinä pelissä. Ei varmaan niinkään, mutta varmaan tuo valmentajan vaihdos oli sitäkin, että haetaan jo sitten uutta seuraavalle kaudelle. No todennäköisesti joo, mutta ei varmaan voi sanoa, että kuulee, mitä siellä tapahtuu. Ei tietenkään. Miten Toni näet menestyksen? Viime vuonna tuli pronssia hienon kauden jälkeen ja nyt on jälleen ollaan siellä korkealla. Eli mitä mieltä tämä tuo sinulle? No totta kai mieltä lämmittää ja hieno nähdä, että mennään eteenpäin joka rintamalla. Ja tänä vuonna tosi nuori joukko ja pelaa noinkin hienosti, niin se on mielestäni hieno esimerkki, että meillä on tulevaisuudessakin tulossa menestystä. Toivottavasti mennään nyt loppuun asti taistelemaan mitalleista, niin olisi hieno taas ottaa jotain kaulaa kauden päätteeksi. Jotenkin tuntuu siltä, että tuo kausi venyy vähän turhan pitkäksi, eli viimeinen ottelu on Rovaniemessä todennäköisesti lumikirjoisten ympäröimänä 27. tätä kuuta. Joo, kauashan se menee, mutta mieluummin sitä pelaa paljon kuin treenaa liikaa. Kiitoksia Toni ja hyvää menestystä sekä työhön että Ilvekselle näihin 3 viimeiseen otteluun. Kiitos. Kiitos.